You coming? Where? Why, to the North Pole, of course. This is the Polar Express. Miten näin pääsi tapahtumaan? Tässä on tämmönen pieni multitasking-tehtävä. Jos vetää meidän ja Auran kanssa tämän tolle puolelle, sit vetelee sivuauran kanssa ton toiseen sivuun ja sit vielä on masuteräkin on tuolla alhaalla rapsuttelemassa, kun toi keskiosa on keritty polkemaan tästä, niin mitä tästä saa tehotunteja, kun tätä touppaa tässä niinku laakia vainaa, niin sanotusti. Jatketaan harjoituksia.